Meitä suomalaisia syytetään usein turhasta vaatimattomuudesta. Mutta kun parikymppinen rovaniemeläinen Toivo Ylinampa väittää keksineensä ratkaisun yhteen planeettamme suurimmista ongelmista, leijonatkin höristävät korviaan. Hyvää päivää. Minä olen Ylinampa Toivo, tullut Muurolan lukiosta, opiskellut siellä, ja olen tullut pyytämään teiltä 150 000 euroa. Puhdas vesi on eittämättä planeettamme tärkein luonnonvara, josta on kuitenkin alati kasvava puut. Esimerkiksi Saudi-Arabiassa vesi on arvokkaampaa kuin öljy. Ihmiskunta ei ole vielä löytänyt ratkaisua puhdasvesiongelmaansa. Ennen kuin nyt. Saanko esitellä lahjani maailmalle? Höyrytorni. Päivän tasaajalla aurinko paistaa 4 metrille niin voimakkaasti, että se tunnin kuluessa höyrystää jopa 10 litraa vettä. Eli me teemme ison katetun alueen. Ja annamme höyryn kerääntyä onttoon piippuun, jossa on hieman 60-luvun patteria muistuttavat ontot putkistot, jossa virtaa kylmä merivesi. Kuuma höyry nousee kylmien putkien lomitse ja tiivistyy sen pinnoille loristen alas. Suola ja kaikki muu ylimääräinen jää kentän pohjalle. Olet siis sitä mieltä, että tällaista prosessia, joka on